Sori, häiskätet vaan myöhässä, mutta ratikka ei tullut. Okei, turpa kiinni, istu. Joo. No niin, jätkät. Keskittykää. Me ollaan siis perustamassa suuren luokan gangsteriliigaa, joka ei todellakaan ole mikään lälläriryhmä, vaan kivikova ryhmä, jonka keinotkin on niin kovat, että tammaan poliisit ja kunnon kansalaiset tulee saamaan vibroja ja darroja ja kunnon äksiisiä. Sopiiks tää sulle? Sopii. Oot sä hyvä ihminen. Mut eikö se tuu meille hirmuisen kalliiksi semmonen, niin, että huomataan koko kansalle ja poliisikunnalle vibroja ja darroja? Ei jumalauta ruuskanen, oot sä ihan pimeä. Eihän me huomata mitään poliiseille ja kunnon kansalaisille lääkehoitoa. Me pannaan ne kärsimään ja vapisemaan. Et sopiks tää sulle? Sopii, pomo, ehdottomasti. Okei. Entäs sopiks sulle? Ei kiitos, ei sovi. Mä en ikinä tupakkia suunnan äskeinen luvan, mä en tupakkaa suuhun laita, koska... Siis jumalauta, enhän mä mistään tupakan poltosta puhu, idiootti. Eikö sä osaa kuunnella? Nyt pomppas, pomo, kahdessa seikassa. Kahdessa momentissa, siis ensinnäkään mä en voi olla mikään idiootti. Sen takia, arvaa minkä mä tiedän. Sen takia, että mun älykkyysosamäärä on arvioitu tommoseks 8, jopa 9. Mulla on paperit siitä. Ja sit jos joku alkaa väittää mulle, pomo, hei, ei minä paha, mutta alkaa väittää, että mä en osaa kuunnella, niin se on kyllä tahallinen loukkaus. Koska koko kouluaikani mä olin meidän luokan ainoa kuunteluoppilas. Kysy vaikka ruuskalle, että se kävi samalla puolella. Nyt turpa kiinni, jätkää. Opettaja. Hiljaa! Pikku apulaisi. Mä kysyn viimeisen kerran, sopiiks tää sulle? Sopi. Okei. Ja nyt jos joku keskeyttää mut, niin mä ammun teidän aivot pihalle. Aivot, ai jumalaut, se tekee varmaan kipeä. Ajattele, mitä nyt turhiltiin? Aamene, aivot pihalle. Okei. Loppuuko se pulina? Loppu. Okei, tuonne yläkerran asuntoon on muuttanut uudet asukkaat. Aha. Ja me aiotaan putsata se kämppä. Mitä? Putsata? Ollaas me joku siivousfirma vai? Ja mä en ala kenenkään kämppiä luuttumaan. Mä oon sentään itseni kunnioittava kansteri. Mutta ruuskanen... Hiljaa! Enhän mä mistään siivoamisesta puhu! Vaan me ryöstetään se kämppä, tuliko selväksi? Ah, joo, mäkin aloin heti ajatella niinku siivon lattia luuttuun. No niin, vihdonkin, hiljaa, vihdonkin herroille meni perille. Siis sinne on muuttanut yksi hirveä Tampereen murretta puhuva ämmä ja sen äijä. Se äijä on raudottaja, kun se lähtee duuniin, me putsataan se. Ai kuitenkin, hiljaa. Minä, joka olen meistä älykkäin, fiksuin, kyllä, kaunein, rusaposkisin, minä naamioidun radiohaastattelijaksi. Hyvä. Ja teen siitä ämmästä haastattelun. Sillä aikaa, kun minä haastattelen sitä ämmää, te putsaatte kämpästä kaikki stereot, videot ja arvoesineet. No, siis, hyvä. Jos se ämmä huomaa. Ei tahdolla huomaa, mä takaan sen. Mä nimittäin aion lirkutella sille ja pitää sen kuumana, mut hiljaa kuumana muutenkin. Eli tuliks tää keikka selväksi? Tuli, mut putsataas me se sit... Siis turpaa kiinni, me ryöstetään se. Hyvä, ton mä halusin tietää. Oi jos voisi kultaseni sokerpalaen pistäis huomentaan. Kaunis rouva, että jotkut osaavat olla viehättäviä ja naisellisia mattoja tampatessaankin. Huomenta. No en mä nyt tiedä, miten mä nyt niin viehättävä oon, kun nää matokin on näin paskasia. Mä tarkoitan likasia, kun rape ei koskaan musta ottaa kenkiä jalastaan. Kyllä musta tuntuu, että niinku naisellisuus karisee niinku näitä jynssätessä. Älkää nyt rouva kulta olko ollenkaan vaatimaton, hei. Kyllä minä kauneuden huomaan, kun sen kohtaan. Olenhan nimittäin asiantuntija, koska työskentelen radiossa. Ai jaa. Joo, että niinku herra on ihan niinku radiossa töissä vai? Se on varmaan hirveen hieno duunipaikka. On totta kai. Varsinkin jos on tunnettu ja pitkin eetteriä tunnustettu huippureportteri, niin kuin meikäläinen sattuu olemaan, että kyllähän siitä tyydytyksen saa. Herran Jumala, enhän minä ole esitellyt itseäni. Minä olen Morris. Pauli Morris. Kavereiden kesken Mini Morris vaan. Vaikka minä en kyllä sitä ymmärräkään, miten minulle tämmöinen lempinimi on annettu, koska minussa ei, ja sen voi luottamuksellisesti rouvalle kertoa, todellakaan mitään pientä löydy. Eivätkä ne ainakaan saunassa ole sitä voineet minulle antaa. Kahmeeta teidän juttuja. Joo, että sitä niin kuin ollaan oikein niin kuin huippureportteria. Mä on Ritu. Te ootte mansesta.
Meinaan tohlopista. Tää likka voisi lyödä vaikka satasen vetoa siitä. Mansesta? Niin, tohlopista. TV ja Radio 2:sta. Ai niin, tosiaan sieltähän minä olenkin. Kyllä. Mistä pikku rouva osasikin sen arvata? Teillä on valtava vaisto, täytyy sanoa. Teidän käytöksestä. Mä sanon, että nämä Helsingin juipit, ne saa ollenkaan käyttäytyä. Ainoat gentlemanit on tässä maassa Tampereella. Näin on. Mutta työ kutsuu. Kyllähän tässä rupattelisi vaikka kuinka kauan tuollaisen lumoojattaren kanssa. Mutta työ kutsuu. Minä olen siis tekemässä sellaista laajaa reportaasia ihmisistä, jotka ovat muuttaneet uuteen ympäristöön. Ja olenhan minä oikeassa, että te olette miehenne kanssa täällä uusia asukkaita. Näin on. Me Rapen kanssa muutettiin, se on mun mies raudottaja, toissa päivänä. Ja että oikein meinaatte radioon mua haastatella. No totta kai, jos pikkurouva suostuu. Sehän olisi ilo koko eetteriä käyttävälle. Roska. Kuuntelevalle ihmiskunnalle. Tää hetkinen, minä laitan tämän pyörimään. Näin. Testi, mum. Voisiko minä saada pienen ääninäytteen rouvalta? No, mitä mä nyt näin äkkiä arvaamatta tuohon meinaan sanoisi? No ihan mitä vaan, vaikkapa pikkupätkä runoa. Saadaan vaan tasot. No mä voisin yhden semmosen, mitä mä oon pikkulikkana pinsiössä koulujuhlissa, mä oon meinaa lausunut. Tuli emojänis pyrynänäs metsän rajaan, kun isä poikin oli laittamassa talvimajaan. Nyt se tuli, huusi emonäs, ja haukkas ilmaa, ja kun ammuttuna läpi metsän laukkas. Mä en tiedä, pitäisikö mun ottaa niin jotain semmoista korkealentoisempaa tai... Juu, nimenomaan jotain semmoista korkeeta. Äirit vaan! Näs. Nuo toivossa väkevät. Jumalan näkevät. Heille on annettu näs. Voima ja valta. Olikohan tuo merkki meille? Ei tainu vielä olla. Ei, missään tapauksessa, Ruuskanen. Kyllä Pomo antaisi meille paljon selvemmän merkin. On hän niin lahjakas ihminen. Ajattelepa nyt, hän lähti lirkutellakseen tuon rouvan kanssa pikkusen ja pitääkseen häntä hieman kuumana, niin kuin hän asia meille ilmaisi. Muistatko kuomasi? Niin kuin se kävi, nyt tämä samainen rouva lausuu hänelle runoutemme parhainta aarteistoa, kuten pohjanpäätä ja viitaa. Kyllä Pomo on hieno ihminen. Ihana ihminen. Gangstereiden ehdotonta valiota. Suoraan sanoen, ettei Nero alalla. Kyllä. Mutta kuulepas, satutko tietämään, Ruuskanen, mikä mahtaa olla tämä meneillään olevan viidan runon nimi. Siinäpä sinulle oiva knoppi. Pidä nyt turpas kiinni. Mistä hemmetistä mä kaikki maailman runojen nimet tietäisin? Niin et tiedäkään, kun et kuunnellut tunnilla niin kuin minä. No, se on Alf Ilt, joka viita omisti omalle äidilleen. Tämä on hyvin kaunis runo, mutta suoraan sanoen minä pidän viidan tuotannosta vielä enemmän hänen vahvasta työläiskuvauksestaan betonimylläri. Kuuntelepas. Rakennustyömaa, tornein, kojuin, telinein, tapulein, letkoin, rojuin, ympäri eloton korttelimuuri, tehdaskaupunki suuri. Ala! Siis hän, joka synnytti minut, on joka yö sinne purje. Missä nyt ei menisi tulle ja menne, murahtaa vaan. Kuten täälläkin ennen. Kurpa kiinni, idiootit! Nyt hommii! Mitä te nyt oikein huuratte? Mä luulin, että mun tarvitsee tässä jotain runoa ruveta. Enhän minä olekaan teille huutanut, vaan tekniikan pojille. Noniin, ja nyt aloitetaan. Hemmet, idiootti! Nyt me saatiin pomon vihat päälle sun takias. Nyt töihin sinä, hommi siitä! Mitä? Liikkeelle! Tuuppasitko sinä, Neuruus? No miltä se tuntuu? Aha, vai sillä tavalla? Siit saa. Ja siitä saat ite. Siit saat ja tuhat kertaa enemmän. Nyt liikkeelle. Ala, tuu. No justiin tästä kauneudesta, niin ensinnäkin musta on hirveen hauska kertoa tuossa oikein huippureporterille näistä asioista kaikista. Kyllä täytyy sanoa, että te olette hirveen niin kuin komea oikein tuonne herrasmies. No sitä on lapsena jo sanovat mulle ihan pikkuliikkana. Hetkinen! Ketäs nää juipit oikein on?
Me kaks vai? Ai, me ollaan noita tekniikan jätkiä. Radio. Niin, pojat halus vaan testata tyhjää tilaa, että miten nämä mahtavasti lausutut runot kaikuu sellaisessa tilassa. Mä kysyn vaan, että miksi niillä on rapeja mun kaikki tavarat? Me ollaan just muutettu tänne ja kengät jalassa! On puunannut joka paikka! Jumalauta, jätkät, miksi te meette sinne kengät jalassa? Mähän sanoin, että te meette sukkasillanne. Nimenomaan oli puhuttu sukista. Oli nimenomaan puhuttu sukista. Pidä pääs kiinni nyt. Te vedätte vaan piuhat sinne, ettekä siirtele mitään tavaroita paikasta, vaan annatte kaikki olla paikoina. Piuhoista yhtään mitään. Nimenomaan puhuin piuhusta. Jumalauta, muista mitään. Aivan varmasti ruustani puhuin piuhoista. Muistat, jumalauta, jos et sä muista, vaan mun sun aivan tohoks. Ja nyt menette siivoamaan koko kämpän entiselleen. Kyllä. Mä sanoin, että tästä tulee siivous. Niin, nimenomaan tästä. Tästä tuli nyt siivouskeikka. Turpaa kiinni, pidä säpää. Kiinni, te menette siivoamaan nyt. Vedätte kaikki lattiat, putz, väks, ikkunaverhot alas. Kiinni, kiinni. Ja minä voin itse kontrolloimaan, että tämä homma käy. Niin. Ja mehän voitais rouvan kanssa vaikka mennä sohvalle jatkamaan sitä haastattelua. No niin, tulipa puhdasta, ihanaa. On siinäkin pomo, kun munas koko keika. Älä nyt olla pomoa kritisoida. Putsata, piti putsata. Mitä me tehtiin? Me ollaan 4-5 tuntia siivottu, me ollaan putsattu. Ja sinäkin olla kesken keikan lausumaan runoja. Runoja? Älä sinä kuule ihminen, joka on yhtään kirjaa lukenut kulttuurikielteinen salait. Sä olet negatiivinen ihminen. No, mut koko keikka meni ihan läskiksi. No mehän saatiin, etkö sinä mukaan nauttinut sitä ollenkaan? Mä sain 3 tuntia puunata. Mä sain tiskata. Kato mun käsiä, ne on aivan ryppyset. Mä nautin siitä. No mene sinä siivoamaan. Älä ole niin negatiivinen ihminen. Minä lähden kaljalle. Mene, mutta älä aina ole niin negatiivinen kaikkea uutta kohtaa. Täytyy ihmisen voida vähän nauttia elämän pienistä asioista. Hei, pomo, sori, mä oon pikkusen myöhässä. Missä helvetissä se 3. torvelo oikein kuppaa? 3. torvelo? Onks meit, pomo, 3 torvelaa? Aiku kiva kuulla, sepä oli iloinen yllätys. Turppa kiinni, idiootti! Ei, se oli vain niin iloinen yllätys. Nyt sä pidät Bultvist kitas kiinni hyvän sään aikana. Ja ans kattoa, koska tässä semmonenkin tulee. Niin siis, mikä tulee? Niin siis, hyvän sään aika. Siellä on taivas vetänyt taas ihan synkkää pilveä. Kohta sataa kaarella. Ei helvetti! Sataa, lyödä vaikka vetoa. Ei jumaliste! Et sä Mulkvist oot tyhmä! Oh, kiitos taas. Kiitos vaan kehuista. Mutta oot sä koskaan tullut ajatelleeksi, että sä oot hyvin hermostunut ihminen. No helkkari, ajattelen itsekin. Johdat tässä nyt sitten gangsteriporukkaa. Kun pitäis pitää tärkeä palaveri seuraavasta keikasta, niin jompikumpi mänteistä on myöhässä! Tarkoitatko nyt niinku ruuskasta vai? Joo. Tarkoitan. Kyllä. Ruuskasta just tarkoitan. Idiootti. Ketä muuta? Ei, kun mä vaan ajattelin. Mutta totta kai se tarkoitin just ruuskasta. Oi, hyvä Mulkvist. Hitto vie. Miten pystyt ratkaisemaan noin vaikeen yhtälön? Kerro kuule, mullekin ihan tässä on ihan pakahtuu. Aha. No ei, kun mä vaan aloin ynnäämään, että YKK. Ja mä sain niinku koko porukan määreeksi K, eli 3. Ja sen mä duunasin vaan niinku viivan päälle. Siis minkä hemmetin viivan? Ei, kun mä oon täällä kaalissa. Ihan semmosen kuvittelisen viivan. Kaalin sisällä siis. Mä duunasin sen 3 sinne ja sit mä aloin äkkiä laskea. Äkkiä sen takia, että mä vaan unohtan sitä 3 sen viivan päältä. Mä aloin laskea, että kuinka monta meitä nyt taas oikein sitten sattuukaan olevan tällä hetkellä paikalla. Ja siitä mä sain osamääreeksi 2. No sen mä duunasin sinne viivan alapuolelle, sit mä vaan aloin supistaa. Ja kun mä olin aikani supistanut, niin ruuskana heitä tuli tuloksista. Tänähän sais laskettua tietenkin toistakin kautta, mutta ei, paljon pitempi. Siis tiedäksä? Tiedäksä, mitä mä kohta aion sulle tehdä? En ehkä suoranaisesti tiedä, mutta alan aavistaa. Hyvä. Ja musta tuntuu, että sä aavistat ihan oikein. Ja nyt sä menet hakemaan sitä ruuskasta ja äkkiä. Ja jos te ette ole täällä varttitunnin päästä kumpikin, minä kuristan teitä näillä pienillä kätösilläni niin kauan, että teistä ei jää jäljelle mitään muuta kuin kupillinen liisteriä. Mitä? Nyt mä en ymmärrä ollenkaan. Mitä me tiedä? Kupillinen liisteriä, tajuaksa! Ahaa, liisteriä, tietenkin liisteriä. Tiedätkö mitä mä hölmä kuulitan? Mä olin ihan väärin. Mä kuulin, että kupillinen laastaria. Miten niin kupillinen laastaria? Ootko koskaan kuulet, että laastaria mitä toi kupeissa? Siis menee! Nyt! Joo, mä ajattelin just niin mennä. Saadaan palaa. Hei porei, sinä pomoista urhoallisen, hei! Miksi minua näin rankaiset? Minua, rehellistä rikollista. No hyvä on. Pannaan numero muistiin. Herätys! Nyt on ihan pakko saada paukku. Hermotaan tässä muuten menee. Baarimikko! Herätys! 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 No johan nyt on kumma. Jumi,
Mä säpsäisin suoraan anteeksi. Mä taisin ottaa tossa pikku torkut, kun mä joudun koko viime yön tekee hommia täällä. Miten niin koko yön? Ja täällä? Tää helkkari kapakka menee kiinni joka ilta 11. Meinaat sä hammaskeiju? Syöttää mulle pajun köyttä, vai? Ai pajun köyttä? Syöttää? Voi jummiami, kun en millään pysty, kun pajunköys pääsi ihan kokonaan loppuun. Mut ottakaa nos venttiilikumiin, se on ihan yhtä sitkeetä. Jummiami ei tainu olla mikään erikoisen hyvä vitsi. Paukku tulee ihan kohta. Kyllä, aivan. Kohta alkaa paukkuu, jos ei kohta ala tulla paukkuu. Se oli hyvä. Siellä on tuo varsinainen verbaalikko, kuule. Verbaalikko? En varmaan ole. Mä oon kleptomaani. Mä oon lusiukki siitä. Ja nyt sä lopetat ton räkättämisen ja anna paukku tänne. Ei saa. Hei, älkää. Hei. Oi kauheeta. Haloo, onks tuberkuloosilaitoksella? No joo, täällä on pari mestari Puustinen. Niin. No, kun tohtori pyysi multa ne yskösnäytteet, niin mä oon sekoitellut niitä nyt. Mutta en mä pysty tänään tuomaan, täytyy siirtää huomiseksi. Koitaan yski uudet. Niin jos leptomani vei. No eikö se surullista? Joo. No, hei. Jumiami, sehän oli vitsi, hei! Voi hyvänen aika! Toimittaja Morris! Ritu täällä! Koska se tulee se haastattelu, minkä te teitte? Älkää nyt menkö, toimittaja Morris! Morris! Mikä Morris? Kelle sä täällä oikein huutelet? Jollekin miehelle vai hä? Karmi, kun mä oikein pelästyn. Miks et sä oo kuule mennyt töihin? Ja nyt akka ei muuten takkaa puheenaiheita kesken kaiken. Vieraille miehille täällä aletaan heti huutelemaan, kun luullaan, että oma mies on jo töissä. Älä nyt mitään huutaa miehelle. No kuulihan mä ihan selvästi. Huusin, että Morris, älä menee. Ai niin Morris. Niin Morris, vastaa jo kuka se on. Ja Morris. Morris, se on kuin naapurin kollikissa. Kissa? Näin on. Sen kissan nimi on Morris. Äläkä revi mua aina koko ajan. Kun mä luulin, että sä niin jollekin... kai. Sä luulit, kun sä oot tommonen mustasukkainen hölmö. Sano mulle, miksi et sä oot töissä? No ei, kun mä ajattelin, että mä oon vähän ylitöissä ja menen sen takia vähän myöhemmin. Mulla on tuo rytmi tommonen. Kyllä mä sun rytmit tiedän, kuule. Mä lähden nyt imuroimaan ja sä lähdet nopeeta vauhtia töihin. Hei nyt. No hei. Raudottaja. Kai sulla on eväät mukana ja kaikki. Oh, eväät on. Men nopsaa nyt, kato, ettet vaan myöhästy. Joo, hei. Hei nyt, kulta. Kyllä oli täpärällä. Mutta kyllä hyökkäys on paras puolustus. Oho. Kyllä oli täpärä paikka, mutta hyökkäys on paras puolustus. Terve! Jumiami, kiva nähdä teitä taas. Sitä on... Iso tuoppi. Joo, selvä. Sitä työpäivä päättyy taas tällain puolelta päivä. Jumiami, se on kiva... Anna iso tuoppi. Selvä. Anteeksi. No, mitäs muuta kuuluu? Kuin niin? Jumiami, kyllä kaikki ihmiset on tänään sitten helkkarin kärttysiä. No, rahaa se vaatii, että... Kärttynen juo enemmän. Ehkä se johtuu tästä, että on puolen kuun. Aika. Päivää. Jumiami. Päivää. Haisko nähdä, että oli nauravainen ihminen. Se on kuulkaa harvinaista tänä päivänä. Jumiami. Vai niin. Ja nuori mutta... nainen. Jaa, nuori. No, älkää nyt liioitelko. No en mä liioittele koskaan. Tää on aika savunen luola. No tää on pikkusen semmonen salamyhkäinen. Koitettu saada justiin semmoiseksi niinku autenttisen tuntuiseksi. Kyllä tää aika aito onkin. No kyllä on Jumiami, onnistuttu. Eikö ole onnistuttu? Täytyy sanoa. No te ootte ihan uusi. Ei oo näkynyt teitä aikaisemmin täällä. Joo. Mä oon muuttanut mun miehen kanssa tuohon yläkertaan. Vai ja... niin, talon asukkaita oikein. Jumiami, kanta asukkaita ja asiakkaita sitten ilmeisesti. Hans kattoo nyt, Jumiami. No kyllä palvelu ainakin tulee pelaamaan. No varmaan. Ja halvat paukut on. Vai niin. No Hans kattoo sitten. Mun tarvitsee nyt kysyä yhtä juttua, että...
Ette te ole nähnyt täällä tänään mini-morrista? En oo. En ole. Yksi Aglia oli tuolla yläpihalla, mutta sen poliisin raahat poikki oli väärin parkkeerattu. Hei, en mä tarkoita mitään autoa, kun semmoista hienoa herrasmiestä. Ei, semmoista ei ole täällä ollut pitkiä aikoja. Mutta kyllä hän on. Ei, ja hän käy täällä, kyllä. Ei hienoa herrasmiestä. Hänen nimensä on Morris ja kaverit sanoo kuulemma ihan syyttä. Jumiami! Ai Morris, hieno herra! Näin on! No tavallaan onhan sillä se koplakin täällä. Joo, mikä kopla? Ei, kun semmoista ihan bisnestä tekee. Jo. No mä hän sanoin, bisnestä tekee, hän on herrasmies. Joo, hän lähti tommonen 10 minuuttia sitten just. Ei. Joo, Miami, ootteko mennyt ristiin nyt? Joo, 10 minuuttia sitten meni. Aina mulla menee kaikki muinoks. Mikskä? Muinoks. Muinoks? Mikä no se tarkoittaa, että pielee. Mitä kieltä semmonen on? Jummi, en koskaan kuullutkaan. Niin. Se on manse. Aijaa, mä en ole koskaan käynyt Amerikassa tai Englannissa. Ei se mitään Amerikka ja Englantia. Se on mansea, Tampereen murretta. Vai Tampereen murretta? Olen mä siellä huvipuistossa käynyt kerran. Jaho. Joo, Jummi, en kilpailla. Ihan pääsekä tulee. Mulla on siis toinenkin juttu. Ja. Kun mulla on tämmönen, että kun mulla on tämmönen ikävä ja tuska. Ikävä ja tuska. Jummiami, se on paha juttu. Mikähän siihen auttaisi mahdollisesti? Mä en nyt pysty kyllä olisiko auttamaan. Ollut? Tämän näkö. Mä ajattelin, että henkilökohtaista apua ei ollut auta. Täytyy ottaa terävämpää. Joku Cuba Libre olisi hyvä varmasti. Terävämpää? Terävämpää, joo. Sehän mainio. Mä luulin, että veittä tarina. Veittä ja mä nuorelle ihmiselle. Cuba Libre mä suosittelisin. Joo, no mä otan sen Cuba Libre sitten. Joo, se on Cuba Libre. Tai ehkä mansiossa sanotaan Cuba Libre. Lääkärit sanoo sen Cuba Libre. Kauhea mun juttu, Jumi. Anna tamperelainen versio. Tamperelainen versio, Cuba Libre. Joo. Mulle toinen iso tuoppi. Selvä, mä tein kuvalipreitäs vaan ensin. Rape! Ritu! Mitä? Mitä sä täällä teet? Ootteks te sukulaisia vai? Me ollaan verivihollisia. Jaa, Jumiami, siinä on kuvalipreitä. Sä kerrot mulle heti, minkä takia sä et oo töissä, vaan sä oot täällä kapakassa. Hänellä on kanta-asiakas, se on erittäin hyvin maksava. Jumiami, parhaiten. No olethan! Mitä sitä väittää? Kerta kaikkiaan isolla rahalla on pelata kaksi viikkoa tämä herra. Kantaa asiakas ja 2 viikkoa. Anna tulla heti. Mitä sä teet täällä, kun mä luulen, että sä oot töissä? No, kai se on pakko tunnustaa. Ei mulla mitään töitä ollut. 2 viikkoa sitten tuli 4 oikea lisänumero lotossa. Sitä ei ole! Tässä pikkuhiljaa totta, kautta. Jummiami, paljon voitit? 600. Onneksi olkoon, se on hieno juttu. Sä Rape voittanut lotossa? Etkä sä oon mulle kertonut ja täällä istut ja ryyppäät meidän lottovoittorahoja? No omiani tässä ryyppää ja päivärahat tulee sun tilille kumminkin. Mutta sanoppas, mitä sinä teet täällä keskipäivänä? Jummiami! Sun piti olla siivoamassa. Rupee vaan hakkaamaan, oli silmä mustana ennestä, elkä, niin mä olin siivoamassa. Elkä Jummiami, alkaako täällä hakkaamaan missään tapauksessa? Aina se rupee! Kapakka. Mulle tuli jano vaan! Niin ja sitten tuli se tuska ja ikävä vai mikä se oli? Mikä tuli? Helvetin tuska ja... No, sitä Morrista. Oks sä nyt hiljaa? Mikä helvetin Morris? Morris on semmoinen häntäviikko vaan näiltä nurjilta. Se oikein. Näin on! Kissaa tarkoittaa. Eihän se Morris mikä kissa. Oh, on, ei, se on kissa. Se on Ritu, nyt haluat selvittää. Mitä Morris sä oot? Ei oo kissa. Tuolla Morris tulee. Morris, tuu selittää kuule. Jummiami, täällä on vaikeuksia. Ainahan täällä on jotain vaikeuksia. Ei sitä ruuskasta ja mulpistia on näkynyt. Ai ai. Ei kun polle. Pikku rouvakin on näkemmä paikalla. Jaaha. Tämän näköinen hippi, ennen kuin sun onkin vokotellu. Ja se on loppu nyt. Mulle riitti. Raurottaja lähti. Rape! Älä jätä! Rape! Rape! Morris, mun tarvitsee mennä nyt. Älä unohda mua soitella. Rape! Ritu, mikäs hätänä nyt? Karvee väärinkäsitys. Rape on ymmärtänyt kaikki väärin. Rape on ymmärtänyt? Niin. Mä oon syytön. Mä oon syytön. Rape, rakas. Syytön ja syytön. Kyllä tästä nyt aikamoinen soppa taas on syntymässä. Kato, terve ruuskanen. Hei, onks mua kyselty?
Arvaa vaan, sua on etsitty kissojen ja koirien kanssa. Siis Morris ja mikä tää Mulkvist on etsinyt sua todella pahasti. Mä en millään päässyt aikaisempaan, kun serkun lapset piti viedä Korkeasaareen apinoita katsomaan. No älä mua. Sun mulle tarvitsee tätä selittää. Selitä Morrikselle, se on aika heikossa kunnossa siellä kapakassa. No terve, Ritu. Kapakkaan, kun sitä ollaan menossa keskellä päivää. Kato, terve. Terve. Jaa, että kapakkaa. Niin. Ei, kun maitokauppaa. Maitokauppaa? No maitokauppaa. Älä. Mitäs ihmeellistä siinä, jos perheen emäntä menee päivällä maitokauppaa? No eihän siinä mitään ihmeellistä olekaan. On se kumma. Te miehet luulette, että me naiset niinku käydään kapakoissa tällä sillä välin, kun te olette töissä. Mä kysyn sultakin, Loiro, että mitä töitä sä oikein luulet tekeväs? Pelleilet siellä TV:ssä ja käyt ympäri Suomea vinguttelemassa sitä pilliäs ja hoilaat niitä nyyhkylaulujas. Sä taidat olla pikkusen kireellä päällä tänään. Ja me? Niin. No en varmaan oo. Eikö sullakaan ole muuta tekemistä kuin istua siinä ja urella kunniallisten ihmisten yksityisasioista? Luulisin, että isolla miehellä olisi parempaakin tekemistä. Mitä helvettiä täällä mekastetaan keskellä päivää, että ihmiset saa nukkua? Ritu, sinäkö se täällä huudatkin? Ai kato, rape kulta, sä heräsit jo. Kattos, kuka täällä on. Täällä on tää Loiro, tää hauska ja mukava mies TV:stä. Mitäs Loiron kanssa ollaan vähän juteltu kuulumisia, vai mitä Loiro? No niinkin voi sanoa. Terve vaan, Rape, hei. Hei. Ritu, mitäs sulla siellä oikein on? Ja että missä? Niin, että mitäs sä oikein piilottelet siellä selkäs takana? Ja me, ei mitään. Ja tää kirja. Tää on äireille. Mä kirjoitin äireille manseen, kato. Äireille kirjoitin tämmösen kirjeen. Vanha ihminen yksinään siellä mansessa, niin ilahtuu, kun tytär kirjoittaa. Missä rapenyt nukkuun, kato, kun sä vielä voit ja saat, niin ala painua. Ritu! Niin mitä, kulta? Tuust näyttää vähän sitä kirjettä. No en varmaan tuu. No niin mä ymmärrän. Tää Rape on semmonen, se on niin mustasukkainen mörökölli. Nytkin se luulee, että etten mä mukaan mä äireille olisi kirjoittanut tätä kirjettä, vaan että niinku vieraalle miehelle olisin tän rustannut. Se on nimittäin Rape toi mustasukkaisuus, joka saa sut puhumaan tuommoista tyhjänpäiväisiä, etten sanois dialogia. Mitä dialogia? Mä luulen, että mä tästä jo alakin lähtee, että se on kyllä parempi, että lähdet. Taisin muuten pikkusen kolkutella vähän niinku arkaa aluetta noin näyttelijän suhteen. Kun otin esille vaan ton sanan dialogi, joka tarkoittaa niinku yksi yhteen vuoropuhelua, että se on varmaan aika rankka paikka niinku tommoselle yksin puhelijalle. Mä sanoisin, että teistä Loiro tiedetään jo sen verran, että teidän minä ottaisin ritolat ja häipyisin. Joo. Ja Rapikulta, missä nyt kuule, missä nukkuun kuule, kun voit? No älä nyt hermostu, Ritu, eihän mä nyt mitään pahaa tarkoittanut. No jos et tarkoittanut, niin älä painua pihkuihin nyt. No painu, mutta älä nyt hermostu, hyvä ihminen. Joo. Ja se julkku jäi siihen vaan pokkana edelleen seisoskelemaan. Ei, kyllä mä tästä suorin ihan ja tuota pikkaa. Mutta sen mä vaan sanon, että on susta viime aikoina, Ritu, tullut aika paskamainen akka. Toinen sen tää hyvää hyvyttää tulee tänne. Toivottavasti hyvät päivät. Loiro, älä nyt mee! Voi karmi. Nyt mä taisin loukata sitä ja mä olin vaan niin hermostunut tästä kirjeestä. Hauskahan se on ja mukava, vaikka se onkin noin ruma. Mutta, oi Morris, rakkaus ei tunne sääntöjä. Sealed with a kiss, I love you. Päivää! Ota! Herra Mulkvist, mitä kuuluu? Voi kauhea, pikkurouvahan se siinä. Hetken luulin poliisiksi ennen kuin äkkäsin. Kyllä te olette sitten sulonen höppänä, herra Mulkvist. Sulonen höppänä? Oon vai? Tiedätkö mitä, pikkurouva?
Te olette ensimmäinen, etenkin tämmöinen naispuolinen henkilö, joka heittää meikäläiselle näin, näin intiimiä hetulaa. Tuntuu siis perkeleen hyvältä, jos näin rahvaa omanne sanota hyväksytään. Perkeleen hyvältä tätä rintapielestä. Ja jos tilanteeni olisi erilainen, jollen olisi siis niin kerta kaikkiaan työn raskaan rasittava, ja jos sen taas toisaalta tietäisi, että syvästi kunnioittama pomoni, Mini Morris, ei olisi niin jumalattoman rakastunut pikkurouvaa, niin sanon sen suoraan, alkaisin käyttää tässä fyysistä väkivaltaa. Sori, tuli sanottua, mutta totuus on totuus, eli I love you. Mitä? Sanoiksä, että sun pomos Mini Morris on rakastunut muuhun? Sanoiksä? Sanoin. Mehän ollaan kaikki kolme juippia, siis täysin lätkässä pikkurouvaa. Paitsi ehkä ruuskana, jonka sydän sykkii myöskin miestä ne rapea kohtaa, hetero kun on. Mutta muuten ihan mukava kaveri. Meillähän menee keikatkin siis ihan päin persittä. Kun Mini Morris ei yksinkertaisesti jaksa sillä intensiteetillä paneutua enää keikkoja suunnittelemiseen, kun hänen pitäisi. Hän vaan rakastaa. Mulkvist, oo kuule kiltti ja viettää kirje mun rakkaimmalleni. Kirje siis sun rakkaimmallesi. Ruuskanenhan se ilmeisesti siis ei ole. Ei. Ja voisin lyödä vaikka pääni vetoa. Panisin enemmänkin peliin, mutta kun en yksinkertaisesti viitti pelata uhkapeliä, että meikäläinenkään ei ole kirjeen kohde. Ei. Harmin pala. Nyt sapettaa. Olisin voittanut vedon. Siis Morris. Osuko yhtään oikeaa? Morris. Viettää kirje. Tai ei. Älä sittenkään. Mulkvist. Osaatko sä yhtään lausua? Osaako yhtään lausua? Hyvänen aika. Pikkurouva ei tarvitse tietää, että minä olin apukoulun lausuntamestari, siis suvereenisella etumatkalla muihin oppilaisiin nähden. Minullahan oli siis tämä bravurinumerona tämä, että tuuliviiri yllä talon katon. Hyvä. Mä uskon. Mulkvist, opettele tää ulkoa tää kirja ja lue se mun rakkaimmalleni. Mutta muista, tunteella. Oikein tiedätkö rajulla tunteella. Rajulla tunteella, sehän on ainoa tapa, millä meikäläinen ylimalkaa lausuukaan. Mutta sanon suoraan nyt sen, että en viitsisi pikkurouva mokata tätä juttua, tätä esiintymistä, koska tilaisuushan koskee kuitenkin rakkautta ja syviä tunteita, niin haluaisin tässä nyt tehdä semmosen pienen koelausunta tilaisuuden, ettei lähde menemään ihan vikasuuntaan. Lausu vaan, mutta mä pyydän, että lausu aika hiljaa, kato, ettei rape herää vaan. Ja. Voi taivas tätä tuskaa! Voi tätä sydämen paloa! Yksin oot sinä ihminen, kaiken keskellä yksin. Love me tender, love me too, let my people go. My body's over the ocean. Miksi puhelin ei soi, sitä ymmärtäen voi. Järjen veit ja minusta orjan teit. Kesti se vain hetkisen pian murheeks murtuen. Tiedätkö? Sano suoraan, mikä miestä vaivaa? Näkyykö se päältä päin? No jum, jos ihan suoraan saa sanoa. No suoraan. Sano vaan. No jum, käsittääkseni teillä on vatsahaava, ähti tai pahalaiset pukamat. Elikkä sille päinkään. Osuko yhtään oikeeseen? Siis turpa kiinni. Eikö sä nyt tajuu? Mä olen rakastunut. Mä oon rakastunut. Tuskin housuissa pysyn. Auta mua. Jum, tää tuli nyt pikkusen äkkiä. Mutta ehkä olkoon menneksi tämän kerran. Mutta jum, mä toistan. Vaan tämän kerran, koska mä seurustelen vakituisesti, jos mun kultani sais kuulla, sais pientäkään viheä, niin pänksithän siitä tulis. Siis turpa kiinni, idiootti. Enhän mä nyt suhun oo rakastunut. Vai yhteen naiseen? Ai jummi, meidän tulla väärin käsin. Minä luulin jo, että jummi, tässä ei joutu antautua, vaan jee, silti. Elämähän on tänä päivänä yhtä antautumista. Nyt turpa kiinni! Ja jos sä aiot auttaa mua himpukin verran, niin sit sä otat tämän kirjeen ja viet sen yhdelle riturouvalle. Just siellä ylhäällä ja luet sen. Se on kaunein kirjoittamani rakkausruno. Lue se oikein. Lämmöllä. Lämmöllä hänelle? Ääneen? Niin. Voi jummi, tää tuli kans niin äkkiä. Mutta mikäs, kyllähän, jos mies on tommosessa tuskassa, niin täytyy sitä auttaa. No nyt se oli hyvä. Ei mennyt hyvin. En saanut ihan kaikkea irti. Yhden kerran vielä haluaisin. Sydämeni kaipuu täyttää, tarttee käyttää nenäliinaa.
Rapelat kiipaloviinaa. Minä tässä kohta Kiinaa lähden, jollen morristani saa. Elämä on tosi kurjaa, ellei kohta jotain hurjaa kullan kanssa tapahdu. Rituas jo saavun rauhoittaan, kunnes Rape lähtee raurottaa. PS. Morris Kulta, ollaanhan varovaisia. Pelottaa, että Rape alkaa aavistaa jotakin. Ethän unohta Mansen tyttöä. Ritu, tunnu jo sisälle siellä. Mitä hitto sä oikein touhuat? Talon miehen kanssa mä täällä vaan juttelen koko ajan. Mennyt sä äkkiä, oi kirjekyyhky. Mä tuun, Rape, älä hermostu nyt suotta. Kirjekyyhky. Olenko mä hänen pikku kirjekyyhkysi? Kauhean romanttista. Kirjekyyhky. Mä olen kirjekyyhky. Kirjekyyhky. Katohan, Mulkvist. Riturouva! Riturouva! Olis rakkauden viesti. Jumia miehen se kuule. Riturouva, rakkauden sanoma. Jomiammi. Niin, hei. Ja mitä asiaa? Ei teille oikeastaan mitään, vaan olisi sille, se pikku riturouva täällä. Ritu, tänne! Olis tämmönen rakkausruno, vaan rakkauden viesti. Hei, Ritu Kulta, oma nepö, olet sitten eri sepö. Senhän tietää koko kansa. Morris tykkää ritustansa. Rapen naama on kuin peppu. Minä taas en ome heppu. Aja pois se jätkä sieltä. Meitä lempiväisten tietä. Sisään siitä! No, minkä vaikutuksen runo teki? Tyrmäävä. Sanoisin tyrmää. Tyrmä jomi ammi siis. Tyrmäävän. Ei voi olla totta! Aiku hienoo! Tule tuonne ja kerro kaikki yksityiskohtaisesti. Joo. Mä haluan kuulla, miten loppusoidut meni. Jomi ammi. Miten Riturova? Reagoi. Onks Mulkvist ja Ruuskasta näkynyt? Jummi jammi. En oo nähnyt enkä välttämättä halukkaan nähdä. Voi taivahan talikynttilät ja jumalten puupyssyt! Missä ne kaksi idiootti oikein luuraa? Mitä väärää mä olen taas tehnyt, että mua tällä lailla rankaistaan? Mielestäni mä en ole ansainnut tämmöstä kohtaloa. Kysyn vaan! Mä olen pyyteettömästi, rehellisesti, ihan ilman vilppiä. Mä olen koittanut hoitaa tätä gangsterin hommaani. Ja mä olen pyrkinyt olemaan noille kahdelle mahdollisimman rehti pomo. Noille... Siis sanoko? En. Ei kun sano. Sano. Noille räkäklönttiäkin tyhmemmille oksennusmatkuleille. Jotka muodostaa mukaan mun koplani. Siis koplani! Ja vielä kerran. Siis mitä opimme tästä? Oi, rehellisyys ei kannata. Ei vaan Mikko. Mikko! Paljus kello on? Jumiammi, hetkinen, katso taas. Kello. Missä olet, kelloni? Jumiammi, se on just paha näiden kellojen kanssa, jos se pääsee hukkumaan. Etenkin jos ne ei ole vesitiiniitä. Vitsi. Jumiammi, se on vitsi. Siis jätkä, alatko sä pelleilemaan mun kanssa? Alan. Hyvin mielelläni alan. Jumiammi, mä suorastaan rakastan pelleilyä. Mitä pelleiltäs kuule? Pelleillään vaikka ohukasta ja paksukasta. Apusohukaa, niin minä olen ohukaita. Jumalisten jätkä, sä kärsit. Mitä? Näkyykö päälle? Siis, mikä? Se, mä kärsin vielä. Näkyykö se noin hyvin päälle? Totta se on! Mä kärsin vielä! Mutta kyllä näin oli parempi molemmille osapuolille. Hänhän oli minulle siis aivan liian suuri. Jummiammi, voit sä kuvitella? Hän oli yli 2 metriä pitkä ja painoi melkein 200 kiloa. Oli se vähän semmoista rytinää kuule. Siis, mikä? Kuka? Missä? Milloin? Mistä sä oikein höpötä, Karjo? No Jumiammi, hänestä tietiski. Siis hänestä? Mistä helvetin hänestä? Jumiammi, eikö sä just äsken sanonut mulle, että jätkä sä kärsit vielä? Kyllä, just niin mä sanoin. Mutta kuule jätkä, jos sä jatkat vielä hetkenkin tuota vedättelyös, niin mä vannoin, että se koituu sun turmioksessa. Turmioksessa? Turmio, se tuo jotain mieleen. Kuule! Jumiammi, oot sä jätkä muuten asiasta toiseen, niin oot sä koskaan lukenut sitä kirjaa, sitä Turmiolan Tommi? Se on siis aivan valtaisa juttu. Se on yksi suomalaisen kirjallisuuden kerta kaikkiaan ehdottomasti kirkkaimmista helmistä. Ja sitä paitsi silloin on voitettu, se on niin kova juttu, että silloin on voitettu maailman ensimmäiset raittiuskilpakirjat. Jumiammi,
tuolle raittiuskilpakirjoitukset, jotka siis sehän on lajina yhtä tärkeä meille suomalaisille lähes, kuin mitä just on pesäpallo, sähly ja kyykkä. Jos sä kuvittelet voivas leikitellä mun kanssa, niin mä sanoin, että se on virhe. Iso virhe, koska mä oon paha jätkä. Ja jos sä meet vielä hetkenkin tohon suuntaan, niin mä vannoin, että mä pieksen sut niin, ettei susta jää mitään muuta kuin perää pukamat oksalle, roikkumat ja viheltelemään. Suostun ehdottomasti, Jummi Ammi. Siis tuo tarjouksessa on niin kiintoisa. Musiikki-ihmisenä mä en voi olla suostunut, mutta minä suostun. Siis jätkä, et sä tosiaankaan usko mua. Tajuatsa, että mä oon hemmetin moisen iho, iso kiho, mitä tulee gangsterihommiin. Iho kiho. Iso kiho. Ja mä oon kansainvälisestikin erittäin etsitty tyyppi. Uskossa. Ja musta on moraalisesti väärin, että joku helvetin baarimikko saa hyppiä mun nenälleni. Koitan vähän ymmärtää. Vai onko se liikaa vaadittu, onko? Jummiammi siis mikä? No se... Ei, sori. Mä menen tässä itsekin ihan sekaisin. No se, nyt mä muistan. Ei, en mä muista. No se, että sä jätkä kärsit vielä! Kärsin. Siispa mihin me jäätiinkään. Ai niin, Jummiammi siihen, että hän oli siis valtavan iso, kuten jo sanoin. No, me asuimme minun yksiössäni ja jo viikon yhdessäolon jälkeen kävi ilmi, että ahdasta tulee väkisin. No anna se olla, minä revin pois makuualkomista väliseinän. Mutta pari viikon jälkeen olimme ajautuneet siihen tilanteeseen, että minun oli väliseinien lisäksi revittävä myös pois, siis kantava ulkoseinä ja kylmähän siinä. Mutta kaikkein pahimpia mielestäni oli justiin nämä yöt. Katsos, kun hän halusi sen aina, sen siis niin päin, ymmärrät sen. Jumiammi. Niin, ja jatkuvan itistymisen pelko aiheutti välillä. Meni valtavaiskismaa, että erohan siitä tuli. Ai niin, siinähän minä sen kellonikin menetin muuten, kun kysyt aikaa äsken. Se nimittäin litistyi hänen ja siis rankeni väliin niin pahasti, että viisarit meni semmoisiksi valtaviksi isoiksi epämääräisiksi letuiksi, eikä siitä tarkkaan aikaa pystynyt millään katsomaan, että myinkin sen sitten tarpeettomana pois. Kyllä mä en niin paljon kauhia tukkosesta nenästä karssiin saa. Ai jos, kun tää on raskasta, kun kukaan ei ymmärrä. Ollakko vai eikö olla? Kas siinä pulma. Jalompaa, oisko vaiti ottaa vastaan onnen raivopäiset nuolimyrskyt? Raivopäiset nuolimyrskyt. Jumalan sukka, sehän oli hienosti sanottu. Raivopäiset nuolimyrskyt. Niin, siinä se on. Minä olen Nero. Mä olen aina sanonut, minä olen Nero. Ja meillä Neroillahan on elämä hyvin yksinäistä. Ei, nyt täytyy äkkiä kirjoittaa se työn, ettei se unohdu. Elikkä mitenkäs se nyt taas menikään. Siis, ollakko vai eikö olla? Pomo! Arvaa mitä! Turpa kiinni, sä sekoitat mut. Pomo! Mitä sä teet? Kirjoitat sä? Osaat sä myös kirjoittaa? Nyt iho umpeen, tuhkamuna. Tai mä vielä unohdan sen. Tuhkamuna? En ole tupakoe! Nonni, siis nyt mä unohdin sen. Nyt mä unohdin sen ja se on sun syys! Arvaa vaan, sattus mulla kurkkuu kauheasti, kun sä kuristit mua. Ei sattunut, ihmeen kulma, ei sattunut yhtään. Onni onnettomuus, mulla jotenkin jäi niinku takin kaulus siihen väliin. No eikö se ole kiva, että jos niinkin? Ois luullut, että sattunut mieltä. Eks sä tajua, riisikuppi, että sun ryntäilys takia aivan suuremmoisen ihana mietelause, jonka mä olin aivan yksin keksinyt. Katos, sauna ilma. Tosta vaan. Onks mä paljon syyllistynyt sellaiseen? Voi minun älypäätä. Nyt mä oon kyllä niin vihainen itselleni. Niin mä oon siis niin vihainen. Voi minun touhu, Petteri. Eikö sä muista sit yhtään mitään? Edes alkua. No onneksi mä kerkesin sen ihan alun kirjoittaa muistiin. Se menee silleen, että ollakko vai eikö olla? Olla. Mä oon kysynyt yhden jutun, Pomo. Jatkuuko se mahdollisesti sillä lailla, että kas siinä pulma? Jatku. Aha.
Meneekö se jatko jotenkin silleen, että jalompaa onko vaiti ottaa vastaan onnen raivopäiset nuolimyrskyt? Menee! Mahtavaa Mulqvist! Mä olen tosi kiitollinen sulle. Kiitti. Oot vai? No ole, kato nyt. Lähes täysin varma Nobelin palkinto oli just luiskahtamasta käsistäni. Ei. Mutta sinä muistit sen! Minä muistin. Ei mitään, ei tee mitään, länteitä, ei tee mitään. Mut Pomo, sä olet kirjoitettu yhtä ihan pikku asiaa. Se on ihan pieni juttu. No? Oletko koskaan kuullut semmoisesta kuin Hamlet? Siis Hamlet. En, mutta se varmasti johtuu siitä, että mä oon allerginen munaruuille. No ilmoitus. Mut kuule Pomo, se tärkeä asia, mitä mä olin tulossa sulle kertomaan, kato ruuskaneen minä. Stop! Nyt saa kaikki tärkeät asiat olla. Tää Nobeli velvoittaa. Ja niin kuin tiedät, me Nobeli-ihmiset ollaan hyvin rauhallista porukka. Joo, mutta Pomo, tää on kyllä niin tärkeä asia, että mä luulen, että sua sitten harmittaa kyllä jälkeen. Jumala, alta jättä uskon jo! Voisitko vähän kunnioittaa taiteilijaa? Vai onko se liikaa vaadittu? No ei, siitä missään tapauksessa, mutta mä tiedän sitten, että siitä tulee kyllä sitten taas sanomista, jos en mä nyt saa sanottua, nimittäin Ruuskanen ja minä... Siis kato, mä pelottaa se, että siitä taas suutut mulle jälkeenpäin, että sä alat kuristaa mua kurkkia! No ei! Eikä mulla aina käy niin hyvät jäkeen takia väliin! No eikä suutu, en suutu! Kato, nythän on onnen päivä! Länteet itään! Länteet itään! Ei tee mitään! Ei tee mitään! Riittää paikalla on vain, on oiku ihan, hei, pelataanko vaikka shakkia? Haluatko sä pelata shakkia? Kai mä sit haluun. Hyvä. Ota sä valkoiset ja aloitat. Ootko sä hyväkin pelaamaan? No en mä tiedä. Ai jätkä taitaakin olla oikein hakaa, niinkö? No en mä tiedä, voin mä ehkä ollakin. Ootko jossain shakkiassa? En mä vielä, mut ehkä mä menen. Ai saamari, kato mä en tiennytkään. No aloita. Ei, kun aloita sä vaan. Siis en tietenkään aloita. Siis valkoiset on aloittaa aina. Siis tietysti. Tietysti. No kyllä mä vaan ajattelin, että jos olisit halunnut. Mutta okei, kyllä mä voin aloittaa sitten. Okei, aloitetaan sitten. Ei. Siis no siirrä nyt jo jätkää. Tähän on vasta aloitus siirto. Mitä sä nyt sitä Mikalle sanot? No okei, aloitetaan sitten. Mitä? Ethän sä nyt kuningasta voi tolleen tohon? Siis mitä sä oikein puhut? Siis eikö sä osaakaan pelata shakkia? En näköjään. Minkä takia sä sitten kumaan muuta kun pääsit pelaamaan? No niin sä tiesit vielä siinä vaiheessa! Ei ihminen voi tietää vielä siinä vaiheessa, että osaisi pelata, kun se ei koskaan yrittänyt! Sä en tiennyt sitä! Jaha, Morris! Se on lorun loppu nyt! Eiköhän lähdetä laitokselle? Mitä? Millä perusteella? No sitähän mä yritin Pomo koko ajan sulle selittää, mutta sä halusit vaan pelaa kaiken maailman lautapelejä. Ja turhattiin Mulqvist. Minä hoidan puhumisen. Sitä paitsi tämä Mulqvist lauloi jo laitoksella ihan tarpeeksi. Ja sitäkin asiaa vielä tarkistetaan, kunhan saadaan Ruuskanen kuulusteltua loppuun ja sitten onkin tämän pääpukarin tarina. Siis mitä helkkaria ootteko te Ruuskasen kanssa ollut laitoksella? No miksi sä heti mulle kertonut, että olis kehitty karkuun? No mähän yritin koko ajan! Et voi väittää Pomo, että olis yrittänyt! Panes nyt kuule oikein käsikynäkärjestä! Eikö yrittänyt? Ja turpakin molemmat! Nyt lähdetään laitokselle. Ja Mulqvist ei lähde kaupungista niin kuin sovittiin. Ei mulla rahata. Olis te Mulqvist, mä vielä kuristan sut ja sä kärsit, sä tuut vielä kärsimään. Okei. Yhtä me... Morris, hei! Anteeksi, konstaapeli, saanko sanoa pidätetylle yhden asian? Tämä on hyvin nopea juttu. Äkkiä sitten, kuulustelut on kesken. Selvä. Tässä ei mene kauan. Kuule, sä olit kysynyt Jumiamilta kelloa. Jep. Ja hän oli katsonut joku liikkeen ikkunasta ja se oli ollut varttia yli. Tosi siitä on jo hyvin pitkä aika. No ei sillä ole mitään väliä, kato. Nyt mua viedään linnasta. Ja jatko sä tiedätkin. Niin, tiedän. Se on ihan oikein. Sen verran härskiä. Pomo! Morjens, Pomo! Ja kivat myös sulle, Ruuskanen! Siis Jumal eviita, kusi mutteri! Minä? Siis sinä! Kiitos. Sä oot ainaskin tunnin myöhässä! Ei! Siis mä en enää käsitä, mitä mun pitäis sun kanssa tehdä! Sano sä, Ruuskanen! Eikö minä itse! Mitä? Minä itse haluan sanoa! Siis hetkinen! Siis mitä sä oikein höpötät? Sä oot kuule sen luokan älyämpäri. Kiitos. Että sun jutusta se meikäläinen tällainen tavallinen pieni gangsteri ymmärrä yhtään mitään. Ymmärräksä, Ruuskanen?
No jos se mä ihan väärin veikkaan, niin mä luulen, että se haluaisi itse kertoa, mitä se haluaisi sun tekevän sen kanssa. Menikö yhtään sinne paikkaan? Ihan nappi ruskanen, onneksi olkoon se! Älä voi, kun kiva onne! Se oli ihan nappis. Siis sitä mä justiin haluun, pomo. Sitä mä justiin tosiaan haluun. Kato, ajattele, se on niin aliharvoa, kun tämmönen meikäläinen tyhjä kaali pääsee siis ehdottaa yhtään mitään. Etenkin tämmöisessä porukassa, näin viksussa porukassa, mitä me kolme justiin edustetaan. Niin, että jos tämmönen onni siis meikäläistä potkaisee, että tosiaan itse pääsisi ehdottamaan, niin kyllä mä haluaisin, jos tosiaan saan siis itse sanoa ja mitä me mun kanssa tehtäisiin. Museoihin. Museoihin mä haluaisin alkaa sun kanssa tutustua kuule ja kiertelee niissä. En ehkä välttämättä just niinkään kansallismuseo, joka tosi on ihan fantastinen paikka. Ja pullolla on näitä suloisia ja ihania kansanaarteistoja, joista me suomalaiset saamme näistä kansanaarteistosta olla justiin erittäin kiitollisia. Sekä esi-isillemme että eritoten tälle Elias Lönnrotille, joka voitte kuvitella, teki siis aivan valtaisan pitkiä patikkamatkoja. Ja minkälaisilla kengillä? Huonoilla, minä sanon huonoilla, valtavan huonoilla, pohjattomilla kengillä. Ei ollut silloin kukaan Nokiaa kummisaappaneen ja ihan muotiloineen. Ei ole ihan muotila. Mitä mä? Nyt tuli lapsi ja ihan muotila on Nokian pomoja, vaan siis Nesteen. Eli Nestehän on bensavirma, vaan bensavalmistusfirma. Siis ei ollut pensaa Eliakselle, vaan ilman bensan häivääkään hän joutui kävelemään, tallustelemaan valtavan pitkiä matkoja. Uurilammas hän oli, hän keräsi kansanaarteisto kyyteettömästi, huonoilla teillä, valtavan heikolla kengillä. Tämä ihmisriepa mä oikein itkettää siis Eliaksen puolesta, se on ihmiskraukka, ihan hullu se on. Mä aina sanon, että hullu toi on. Soso, pojat, yksi kerrallaan sanoi entinenkin tyttö. Tämä juttu on peräsi ilmeisesti vuosisadan vaihteen ulkilasta, jossa oli niin ihan kuin semmoinen helmi-niminen karja. Sitä jumalauta mölyä piinaa, hei! Nyt on tötterös tukossa ja pysyy. Onks selvä? Älä missään tapauksessa päästä irti sitä. Heti kun sä lasket irti, niin se auttaa taas ja kahta kauheamman räpätyksen. Onko tötterös tukossa? On. Täh? On. Tötteröni on pahasti tukossa, mutta onneksi yks tuttu lepurimäärä sulle suuttaa ja se alkaa pikkuin hyvää. Ei, mä kysyn sun aivan suoraan, että jos mä nyt lasken irti, niin pysyykö se myös kiinni? Pysy. Tötterö on tuossa, pysy. Älä missään tapauksessa usko sitä, se vaan taas kuvetaan. Meidähän pitäis pitää palaveri seuraavasta keikasta. Ja musta tuntuis tosi naurettavalta pitää sen makuasennossa. Hoppio. Okei, pomo, mutta muista mun sanoneet. Niin. Vapaa! Vapaa! Kiitän! Ylös! Kiitos! Paikka! Kiitän! Istu! Kyllä! Se teki tosi! Ehtorttia! Okei! Kiitos! Kiitos! Kiitos, ystävä! Kiitos! Okei. Te varmasti kysytte, miksi me olemme kokoontuneet tänne tänään. Ei kysytä. Ei, kyllähän me se tiedetään. Vai mitä ruuskaneet? Iho umpeen! Molemmat tai tulee ruumiita! Mulla on nimittäin liipasin erittäin herkässä. Okei, alas. Kiitos. No niin, kuunnelkaa tarkkaan. Joo. Mä aion selittää tämän keikan juonen ainoastaan yhden kerran. Hyvä. Mä toivon, että se painuu kerralla teidän nätiin kaaleihin. Nätiin kaaleihin. Tää nyt turpa rullan, idiootti. Mua kouset ajattelin nätiin kaaleihin. Oksennus loppu nyt. Pysyykö? Okei. Meidän seuraava keikkamme on... Ei enempää, eikä vähempää, kuin se, että me ryöstetään tuon naapuritalon pankki. Mitä? Anteeksi, mä ryöstin korviin, mä en kuulunut. Mä en ymmärrä, mulla on kehittynyt vaikkuu ihan älyttömät määrät. Sano vaikkuu, joka puolella vaikkuu, kaikki. Kato lattialla, molemmin puolella on kauheasti vaikkuu. Mä vaikka kuinka kaivaisin loppuun, tulee. Jos ei sit ole hirveästi sulle kuule riesaa, niin riittikö sä selittää vielä kerran? Kato nyt. Taivasten talikynttilät ja jumalten puupyssit. Selitä sää sille ruuskanen. Multa meni hermot nyt. Me mennään käymään tuossa naapuritalon pankissa. Ymmärrätsä? Aha. Tuus mä mukaan. Vai opetanko mä täällä? Mulle ei tili, kun mä en luuta pankkeihin, kun ne on niin helppo ryöstää. Voi pyhää Sylvi! Hei ja muut kaverit! Mehän just ryöstetään se pankki! Ja tehdään elämämme potti. Mitä? Ryöstetään? Mut se... Pomo, sehän on kauhean rikollista. Sehän on hirveän rikollista. No, totta kai, sukkamehu, sehän on rikollista. Niin. Koska me satutaan olemaan rikollisia. Vai mitä? Niinpäs ollaankin. Voi minua hajaamielistä. Ei, kun vajaamielistä. Ole hyvä ja käytä oikeaa ilmaisua. Ja nyt kuunnelkaa tarkkaan. Minä menen kohta ja soitan pankinjohtajalle ja pyydän häntä tänne lounaalle. Hän on nimittäin erittäin perso hyvälle ruualle. Joo. Ja sitten
että kun tämä pikkupankinjohtajan ressukka tulee tänne lounaalle hyvän aterian toivossa, niin jompikumpi teistä. Ellensellen sivuli saa sivuli sopuli knorri. Eskon saa piun päällä tästä pelistä pois. Maalarimausta aloa, sinistä ja punasta. Ette te teelikäntä, hitsupritsu vaivalla viisto. Sinä Mulkvist. Kiitos! Sillä aikaa sinä menet mukaan pankin asiakkaana pankkiin ja hiivit muina miehinä pankinjohtajan huoneeseen ja otat sieltä kassaholvin ja ulko-oven avaimet, jotka on siinä oikealla ylälaatikossa. Rape! Rape, tuu äkkiä tänne! Tuu kattoo, mitä tässä lehdessä lukee! Voi taivasta, on ihan uskomaton juttu! No mikä tässä nyt on niin uskomatonta? No kato siinä, se on mistä me ollaan aina haaveiltu. Lue, hyvä mies, ja ällisty! Kadonnut urospuolinen musta labradorin noutaja löytäjänsä... Ei siitä, vaan sen vierestä! No mut onhan me koirasta puhuttu. No ollaan, mutta en mä nyt koiraa tarkoita. Kyllä sä sen tunnistat. Kato, se on sitä, mitä me ollaan aina haettu, ja tossa se on! Ai jaha, vaan. Vai sillä lailla? Ootte tosiaan tätä mieltä? Ja että onko mä tosiaan tätä mieltä? Kuule, totta kai mä oon tätä mieltä ja itekin oot. Vai kuule, väitäksä, että mä oon ainoa tässä perheessä, joka on sitä funtsannut ja toivonut? On taas oikein tyypillistä, tieksä, teille miehille. Tulee tosi paikka eteeni, paskat menee housuihin. Tosi paikan edessä teistä tulee niin lepsuja, että... Lepsuja, älä vitti Ritu. Meikäläisellä ei kyllä mene paskat housuun, mutta tää tuli kyllä nyt vähän niinku yllättäen. No totta kai se tuli yllättäen, mut siinähän se on toiveittemme täyttymys. Jumalista Ritu, sä oot oikeassa. Tässä se on. Perkeessä siinä on idea, ei voi kieltää. Pikkusen rohkeitahan se on, mutta niinhän sitä sanotaan, että rohkea rokan syö ja yrittänyt tai laiteta ja nuorena vitsa väännettävä. Hyvä Rape, toi on miehen puhetta. Lue se ääneen nyt. Ääneen vai? No ääneen. Heippu, ei teille avio tai avopari. Kyllästyttää, eikö vain? Sama pätee täällä, aina samat kujet. Mutta mitä sit lopetettais tää turha kärsimys ja pannaan pakka sekaisin? Parinvaihto on poikaan. Samanhenkistä tai henkisiä pariskuntia jo pitempään tosi tarkoituksella kyttäilen. Olemme täällä ypö kaksin. Chupatse duida, osaatteks uida, pysyttekö pinnalla, napa kiven päällä, yhteyttäne luottamuksella venttailen nimimerkillä punatulkku ja mailiskuu. Saamarin äijä, kuule, saamarin äijä! Mikä sulle nyt? Ja mikä mun tuli, kuule? Vai tästäkö sä oot haaveillut, kuule, parin vaihtoa? Mä kuule näytän sulle parin vaihtoa niin, että tyrät rytkyy, kuule. No niin. Rauha. Älä nyt viitti itkeä, Ritu. Enhän mä nyt tosissani ollut. Varmana olit. Mä en tiedän, että sä olit tosissasi. No enkä ollut. Sehän oli vaan jokea. Eihän täällä mitään parinvaihtoilmoituksia ollut. Kyllä mä heti tiesin, mitä ilmoitusta sä tarkoitit. Mitä? Tiesit vai? No tiesin, rakas. No elää nyt viitti Ritu kattoo tolleen. Kyllähän säkin leikkii ymmärrät. Se oli vaan huumoria, rakas. Jaa, huumoria. Ilmankos mua naurattaa niin kauheasti? No kyllähän mä heti tiesin, että sä tarkoitit tätä ilmoitusta tästä omakotitalosta. Ja se on just semmonen, josta on puhuttu. Näin on. Mutta herrahan se ei paljon hetkauttanut. Herralla oli vaan mielessä niinku tämmönen ryhmäseksi ja parin vaihto. Voi vitsit Ritu, elää nyt viitti. Mä oon helkkarin sori, hei. Mäkin siis tosiaan haluaisin semmoista taloa, mutta kun ei ole rahaa. Mutta lama ja kaikki. Ei pysty kykeneen, rakas. Tiedätkö mitä? Jos oikein haluaa, niin varmaan pystyy. Ja mikä ihmeen lama? Mulle se on poliitikkojen keksintöä. Se on, tiedätkö, syötti keskinkertaisille. Mut okei, jos herran raudottaja haluaa olla keskinkertaisuus. Keskinkertaisuus, joka ei uskalla riskeerata elämässään yhtään mitään. Hetkinen, Ritu. Ja meikäläinen, kun ei ole mikään keskinkertaisuus. Ja etteikö meikäläinen uskaltaisi ottaa riskejä? Se on kyllä puppua. Me raurottajat, kuule, ollaankin veistetty eri puusta kuin muut. Ja jumaliste, eukko.
Nyt lähdetään pankinjohtajan puheelle ja heti. Jaa, mennään. Jaa, lähdetäänkö? Rakas Rapi! No lähdetään, lähdetään. Lähdetään! Päivää. Siis oliko nyt ihan väärässä vai oliko niin, että pankinjohtaja sai äsken puhelun? Kyllä sai. Ja hän lähti pois? Lähti kyllä. Ja tämä on hänen huone? Kyllä, tämä on hänen huoneensa. Huoltomies. Tilintarkastaja. Kauheet mä häkelle. Mitä? Hitsi, mitä mä olin? Miksi mä olen täällä? Mulla oli joku tehtävä. Mitä pomo käski? Onks tää sittenkään ihan viisasta? No totta kai on, kun teet vaan kato niin kuin sovittiin. Ja muista, että puhut mahdollisimman vähän. Ihan sen verran vaan, mitä tarvitsee niin kuin palkasta se sillai. Ja älä vaan me sanoo paljon sä oikeesti tienaat. Kato, lisäät sen, mikä siihen sovittiin yhdessä. Ja sitten hymyilet sille pankinjohtajalle. Kato, otat semmosen vinoon vähän semmosen niin kuin itsevarma hymyn. Sillain kun vessassa kato harjoiteltiin. No, reenataan kerran vielä. Mies. Perhana koko ajan. Kuule, mä sanon, että jos toi on hymy, niin tiiäks sä, mä oon Urpo Lahtinen. Alat sä taas lepsuilee. Rentoudu, hyvä mies. Joo, joo, mut kun mun... miksi mun tarvitsee palkkanikin valehdella? Älä nyt houri, kuule, ei se nyt mitään valehtelemista, jos sä vähän liiottelet. Kaikki tekee niin. Kato, mä tiedän. Mun siskon mies on ollut Hervannan sypissä vahtimestarina. Ja kato, sä oot niinku Riilänsä raudottaja. Sä oot niinku noi vapaat taiteilijat, kato. Ei niitten palkasta tiedä edes verottajakaan. Ja mitä mä voisin palvella? Ei ku... Vekseli, ei kun, toi jo, ei kun oma koti. Anteeksi. Siis se Rappi tarkoittaa, että, ei kun mun mieheni tarkoittaa, että hänellä on palaveri pankkiri Järveläisen kanssa varattu. Jaahan, no olkaa hyvä, hänen huoneensa on tuossa noin. Kiitos. Voi jukulisteritu, mä luulen, ettei se anna, ettei mä saa. Kuule, kyllä se antaa ja kyllä sä saat, jos sä toimit, kato just niin kuin me ollaan sovittu. Ja mitä saamiseen tulee, niin kylämamma sitten illalla palkitsee, jos kaikki menee hyvin. No hyvä, se on luvata, kun toisella on löysät housut. Nyt minä muistan, siis minunhan piti hommata kassaholvin ja ulko-oven avain. Ja pomo sanoi, että se on, missä se pomo sanoi, että se on? Joo, laatikossa. Oliko se vasen ylälaatikko vai oikea alasella? Niin ei, kyllä se oli vasen yläloora. Eli aivan väärin muista. No, avaamme sen. Avaamme. Kiittipomo, kiittipomo! Tää on ilmeisesti niinku luontaisetu tämä. Miten se sanokaa se entinen matemaatikko, nykyinen pankinjohtaja, että ei voi ottaa, täytyy lainata. Ei! Kauhe! Johtaja Järveläinen otaksun. Jaa, kyllä toisilla on mukavaa toi työnteko. Täällä se johtaja vaan juo viskiä pullon suusta keskellä työpäivää. Ja johtaja, pullon suusta keskellä työpäivää. Muutaman ihan nappi paitsi toi keskellä työpäivää. Minä nimittäin olen tavallaan niinku, pikkusen niinku lomalla tässä. Viettelen näitä pekkaspäiviä. Niitä on pikkusen jäänyt rästi. Ei millään mennä taas toi kaikkeen viettää. Joo, minä tosiaankin olen johtaja. Tämä... Mut kuuse... Ja mikä se oli se nimi? Siis... kenen nimi? Siis minun nimi. Siis tämä johtaja... Järveläinen. Järveläinen, no niin, Järveläinen. Mulla on meidän nimimuisti siis ihan olemattomaksi. Järveläinen. Voi kun ja muistaa nyt oman nimensä. Joo, mitäs te täällä pankissa? Pankkiasioita tai jotain semmoista niinkö? Juu, kun Rape tai siis mun mieheni ja minä, niin me kysyttäis lainaa, kun me ollaan ajateltu semmoista omakotitaloa. Omakotitalo, nehän on hirveä söpöjä. Ostakaa, ehdottomasti ostakaa omakotitalo. Vaikka onhan niistä sitten niinku pikkusen talvisin niinku vaivaa tämmösen niinku lumitöitten takia ja pikku remonttia. Hän on koko ajan sijoitu niinku itse olemaan talomiehenä, mutta onhan se sit toisaalta niin kamala ihanaa, kun voi paistaa jalkojaan omassa takassa. Joo, että johtaja on niinku sitä mieltä. Ehdottomasti. Minähän suorastaan vaadin. Pankki siis suostuu. No suostuu. Pankkihan siis suorastaan vaatii. Voi jukolisteritu! No mitä mä sanoin sulle?
entä sitten noi niinku takaukset ja sellaiset? Takaukset? Niin. Takaukset. Takaukset! Hyvänen aika! Siis takaukset! Hyvänen aika, mielestä sä hetäkäsä unohtuu takaukset kokonaan. Ei, mutta sehän on paha juttu. Nostakaas oikein käsi ylös. Noi, ja toistakaa mun perässä. Minä takaan ja vannon. Minä takaan ja vannon. Kautta kiven ja kannon. Kautta kiven ja kannon. No! Ei se nyt niin pahalta tuntunut, eihän. No ei! Voinko mä niinku sillä lailla ymmärtää, että tää on niinku tällä selvä, että pankki on niinku mukana? Pankki on siis täysillä mukana. Saanko ehdottaa pientä maljaa tämän? Joo, kiitos ei. Mutta kiitos vaan hirveesti. Nyt me lähdetään tästä Rapen kanssa ja kiitos oikein kamalasti. Ei kun päinvastoin. Kiitos kiittämättä. Pankki kiittää. Kiitos. Ne oli ihana jutella teidän kanssa. Kiitos ja onneksi olkoon. Onnea. Omaa tupaa. Omaa lupaa. Ai. Kyllä se on ihana, kun voi auttaa ihmisiä. Tämä on ihana ammatti. Kyllä pomonit on varmasti ollut hirveä ylpeä. Mä sanon suoraan, että tämä on ihana ammatti. Seuraava asiakas, olkaa hyvä. Gangsterien ruunaamaton kuningas. Pistähän kyyppari turpas rullalle, tai mä tosiaan ruunaan sut. Meikäläinen kato ei oo huumori tuulella. Terve miehe pomo. Voi terve! Minkälaista oli linnassa tällä kertaa? Voi Veikkonen, meillä oli taas kerran niin ihanaa. Me heittelimme päivin ja öin herjoja toistemme selleihin ja me vangit me nauroimme ja nautimme niin. Ihan totta. Joo. Ai kun kiva kuulla. Tulpas kiinni. Tämä tosiaan muuraan sen. Tuliko selväksi? Tuli. Rauhoitu pomo. Eihän mä millään pahalla. Joo, ei. Et tietenkään. Mä en vaan muistanut kuinka helvetin tyhmä sä oikein oot. Mutta apropos. Missäs tämä toinen älykääpi on? Siis tämä Mulkvist. Mähän siis lähetin viestin, että me pidetään seuraava palaveri seuraavasta keikasta täällä, niin. Lähetit, mut kyllähän sä nyt jo Mulkvistin tunnet, pomo. Juu, tunnen. Kyllä, tunnen kuin omat taskuni. Voi taivas, miksi mua tällä lailla rankaistaa? Miksi just te kaksi tyyppiä kuulette mun koplaani? Mut jummi, te kolme olette kuin luodut toisille. No mitä mä nyt sen luonnekkisin? Te olette kuin paita ja kaksi persettä. Kuule, baarimikko, mähän varotin sua jo kerran, vai mitä? Varotit. Elä nyt hyvä mies, oli hirveen kireä. Huumorihan se vaan oli. Jummi. Mut kato, kun meikäläinen ei ymmärrä huumoria. Uskot sä? En ymmärrä huumoria! Uskon, näkehän jo päältäpäin. No hyvä, että edes yksi asia tuli selväksi. Mutta jos sä haluat auttaa mua, pistä iso kylmä tuoppi. Pistetään? Otinkin justiin mikrosta. Ole hyvä. Kyllä, kylmä kalja tekee hyvää. Se on kiva kuulla. Se tekisikin sitten niinku 2600. Siis 2600. Siis alatko sä jätkä pelleilleen mun kanssa? Väitätkö sä, että kalja maksaa 2600? Siis jumia miehän, siis tarkoitan, että yksi kalja maksaa 2600, mutta siis sen verran sun koplas on velkaa tälle talolle. Siis mitä helvetin velkaa? Anna, siis mä koitan selittää pomoa. Katos, kun sä joudut viime kerralla lusimaan sen viimeisen keikan jälkeen. Kun sä olit niinku ainoa sellainen, joka jäi niinku rysän päältä kiinni. Kun mä pääsin karkuun ikkunasta. Ja Mulkvist kekseliästi hyppäsi suoraan paskahuusin pönttöön. Ja piti urheasti turpansa kiinni. Vaikka se lihavampi poliisi kävi siellä vielä asioillankin. Ja et arvaa, kuinka Mulkvist haisee vieläkin karmeesti. Joo. Ei se koskaan mille hyvälle ole haisulta. Tää nykyinen olotila, se on kyllä se on karmea. Turpa kiinni, jatka ruuskanen. Se velka. No siis kato, kun sä joudut vähäksi aikaa lusimaan, niin me siis, tai oikeastaan se oli niinku Mulkvistin idea se siis, että me... Siis mikä oli Mulkvistin idea? No se siis, että me avattiin tänne sun nimissä niinku semmonen pikkunen tili. Katos, Mulkvist sanoi, että kun sä oot kuitenkin se meidän niinku semmonen työnantaja tai holhoja. Siis mitä? Niin kyllä näin on. Jummihan kyllä ne jätkät söi ja joikin. Välillä oikein hirvitti, mutta kun Mulkvist ties kertoo, että kun sä vapaudut, niin sulla on taskut kuitenkin täynnä rahaa, niin mä annoin poikia sit mässäille. Siis taskut täynnä rahaa? Mistä helvetistä mulla rahaa olis? Mähän oon ollut lusimassa. No Mulkvist sanoi, että vangeilla on nykyään hirveet päivärahat. Kato, sen täti on vanginvartija ja se on niinku kertonut sille. Jumalauta, ei siis oo totta. Ja sulle kyyppäri, mä sanon, että sä saat periä nuo rahat noilta kahdelta idiootilta. Vai niin. No goodbye nekin rahat. No, pannaan mittatappioihin. Jummi, jos kello on noin paljon. Hei, mulla on kairopik. Mulla on heti mentävä. Ciao. Ciao. Ai, kello on noin paljon. Jummi.
Jumalauta, ruuskani. Häpeisit ettees vähän. En se ole minä. Nyt haukut väärää puuta, pomo. Ai haukun vai? Jumalista, pidäksä mua ihan pönttönä? Mehän ollaan kahdestaan täällä. Ei saa. Anna olla kuule viho viimeinen kerta. Entetintin elikamente hitsunkin sun vaapulavitsun eninkieli. Plot arvaa kuka? Oi pomo, pomo. Ihan vuotia meidän keskuudessamme. Arvaa, onko ollut ikävä. On ja vielä kerran on. Nyt on taas kaikki hyvin, kun sä oot täällä. Anna, kun mä oikein rutistan sua niitä kuntuun. Oi, tämä on oikein onnenpäivä. Eikö ookin ruuskanen? Kato, pomo on tullut takaisin. Oliko sulla linnassa kiva? Oliko? Enpäs laskekaan, kuule. Sulle nyt kuuntelet siinä ja oikein kiltistä. Katsos, kun minä oon rustannut sulle, kun oikein tervetuliaan sunoa. Eihän se ne mikään kaksine on, kun ei ollut sillä lailla aikaa huolitella sitä. Katsopas, kun minä oon alkanut opiskella. Kerto, kun ruuskanen, etkä se kertoo. Ei kertonut. Laske irti. Enpäs laske, ensin runo. Minä taidankin tästä siirtyä vähän jalottelemaan ja haukkaamaan raitista ilmaa. Kuule, sen jos teet ystävyyteni loppuun sitten siihen. Nyt juhlitaan pomon paluuta ja oikein kunnolla. Okei. Mutta sopiiko, että minä siirryn vähän tänne kauemmaksi? Ja onhan se sentään sinun runosi ja minä kerkisin jo kuulumiset pomon kanssa vaihtamaankin. No onhan se taas toisaalta niinkin, että sopii se minun. Kiitos. No niin, runo. Se nimi on Pomon. Oi pomoni, oot reilu jätkä, vaikka ootkin aika pätkä. Poliisit sai aikaan pahan, veivät sinut kakolahan. Virkavallan jouduit haaviin, minä syöksyin paskasaaviin. Ruskunnan meni ikkunasta, minä ryhmin ikkunasta vasta paljon myöhemmin. Tää on loppuun mennä oikein tyytyväinen. Se ei niinku rimmaa ja sitten tää ikkunasana siihen ei sopinut mikään muu kuin tää pikkunasana. Ja se on minua arveluttanut kauheasti, että tietääkö tavallinen kansalainen sen, että tää pikkunasana tarkoittaa niinku tämmöstä vessaa ulkohuusia. Siis meillä päin kotona se oli, Keski-Suomesta, niin tää pikkula se oli aivan yleisessä käytössä. Mutta tietääkö tämmönen urbanin saitonut kaupunkilaisihminen siis tästä... Pomo! Mikä sinulle tuli? Pomo! Ruuskanen, kaikki auttaa! Mikä sinne tuli? Tuokka, Pomo! Mikä sulle tuli? Mä luulen, että se vaan pyörtyi, hei! Pyörtyi? No voi hitsi! Ja mä kun en edes ehtinyt kertoa sille, että mä oon alkanut opiskelemaan musiikkia huuliharpulla. Voi hitsi, nyt mua harmittaa ja vietävästi! Arvaa vaan harmittaa, Ruuskanen! Mä olisin halunnut soittaa sille! Pomo! Mä haluan soittaa sulle, herää! Tehdään silleen, että mä tuun sinne elvyttää Pomoa ja tuu sä tänne kauemmaksi niin kuin soittaa sille. Luulet sä, että siitä on sitä apua? Itse asiassa mä oon siitä ihan varma. No hyvä, tehdä niin. Mä vaan ymmärrän, että miksi mun pitäisi tulla sinne kauemmaksi soittaa? No, kun mä luulen, että se on silleen niinku inhimillisempää ja silleen. Ai. No, yritetään sitä, ota pomoa. Hillävaraisesti hän on ollut lusivassa. Ruuskanen, mitä mä soittaisin? Soita ihan mitä vaan. Eihän se nyt niinkään. Pomolle voi ihan mitä vaan soittaa tämmöisenä hetkenä. Jaa, nyt mä tiedän. Joo, tää on hyvä. Eiku. Mä tuun sinne soittaa. Soita lisää. Ai lisää. No, mitä mä nyt sitten soittasin? No soita vaikka porilaisten marssi. Ai uudestaan vai?